Hei, missä se meidän Harkka on? Ei ole näkynyt lounan jälkeen. Moikka. Pete. Joo. Meillä on täällä kuule aivan hirvittävä henkilöstöpula. Ja vaikka saatkin täällä ihan vaan työkkärin määräämällä työkokeilulla, niin viittisitkö ottaa koppia näistä sulle asetetuista velvollisuuksista? Varsinkin kun sä oot ilmassut, että tää vanhustyö kiinnostaa sinua. Isoin ongelma on se, että sä vaikutat siltä, että sä oot aika leipääntynyt. Etkä sen takia oikein osaa ajatella boksin ulkopuolella, jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Siis boksin ulkopuolelta. Eli sä ymmärrät. Hyvä. Mä olinkin ajatellut, että mun pitää sekin sulle avata. Mutta siis homman nimihän on se, että täällä jokainen päivä voisi noille vanhuksille olla ihan uskomaton seikkailu. Seikkailu. No, minkälaista? Ai mitä minkälaista? Siis töitä hakemassa. Niin siis sä haluat töitä. Joo, eikö täällä sen takia olla? Täällä olisi aika paljon kokin töitä. Oho, nyt muuten iski semmonen näkillinen välipalatarve. Ettei nälkä yllätä yhtä näkkiä. Otetaanko näkki? Otetaanko näkkilähtö nälän? Nyt lopetat jo vähän näkkiä. Sä sanot näkkiä. Vaasan koulunäkki. Mullahan on myös osake-enemmistö tässä yhtiössä. Se ei vaikuta tämän hallituksen päätöksiin. Nyt mun pitää pyytää teitä poistumaan. Meidän täytyy valita uusi toimitusjohtaja. Ja mä voin vakuuttaa teille, että mä en todellakaan ole syyllinen tähän Olit tai et, mutta firman maine on saanut vakavan kolauksen. Sun ei tarvitse puhdistaa kuin työpöytäsi. Ettehän te voi. Sinä et valitettavasti nauti enää hallituksen luottamusta, joten sut on vapautettu toimitusjohtajan tehtävästä. Tässä oli tämänkertainen lähetys. Kiitos, kun te olitte mukana. Me täältä studiosta toivotetaan teille oikein hyvää työpäivän jatkoa. On työllisyyden ajankohtaiset asiat ja ilmiöt ja tietysti sitten myös ihmiset näiden takana. Siis ei. Siis ei. Pelätäänkö teillä muutosta? Nenäpallo on nyt vaan syntynyt nenäpalloksi. Niin. Siis onhan mäkin syntynyt Lahes. Mutta mä asun nykyään kuitenkin Espoossa. Joo, me päätettiin, että me panostetaan ihan tosissaan nyt tähän hommaan. Niin, kato, silloin pentunahan Marjatalla oli vähän niitä vatsapulmia. Mut sit me vaihdettiin noihin sensitiivinappuloihin. Ja saatiin myös vinkki, että pari puruluuta viikossa tekee, kato, Marjata hampaille ihan hirmu hyvää. Ja onhan se nyt selvä, että nyt kun alkaa ikäkin tulemaan, niin on tärkeää muistaa, että ruoassa pitää olla kaikki tarvittavat vitamiinit ja hivenaineet just kohdillaan. Mutta tänään herkutellaan Marjatan suosikeilla, eli näillä lohipullilla. Meillä alkaisi ensi viikolla tuommoinen näin teet lähtemättömän ensivaikutelman kurssi. Se on hirveän hyvä. Okei. Onko sä käynyt sen itse? Mä opetan sitä. Laskelmien mukaan sä olet siis viikolla 8. 7+4. Ja sä olet syönyt yhdistelmäpillereitä säännöllisesti. Kyllä. Mä laitan sulle lähetteen naisten taudeille. Kiitos vielä kerran kaikille katsojille ja studiolähetysten vieraille. Me tehtiin tämä yhdessä. Katseet lautaseen. Heitä Marja voltti, näytä! Nyt mua kyllä alkoi huvituttamaan! Mun mielestä tämä meni lopulta ihan tosi hyvin.